Morjesta. Tää on mun ensimmäinen video ja mä nyt pelaan Five Nights at Freddyä ja mä pelaan 1-2 yöt ja Five Nights at Freddystä. Ja no, koitetaan nyt selvittää. Tää eka yö on silti aina helppo. Tää on ehkä niinku tärkein. Tästä katsi aina kattoo niinku esimerkiksi väisommissa aineissa. Ja no, mä nuorutan tässä message for you to help you get settled in on your first night. I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming. Kids and grown-ups alike were phantom devices, especially around the facial area. So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death. The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask. Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power. Alright, good night. Mä teen muuten sitä Five Nights at Freddy'n toi kakkosenkin. Mä teen siitäkin. Mä oon pelannut kyllä sen Five Nights at Freddy'n kakkosen jo niinku kutosnaittiin, mut niinku mä teen sitten videon ja että pelaan sen ihan alusta. Tää on tässä ykkösnaitissa oikein tapahdu. Kyllä musta tuntuu, että sitten nää kaksi, Bonnie ja Chica, kyllä ne liikkuu jo. Mun mielestä se jossain siinä. Ja Foxy, mä en tiedä, ei se varmaan niin. Ei se ehkä voi vähän katsoa. Freddy ei liiku mun mielestä vasta neljännestä itse, kun vaikka ihan missä tahansa naitissa niinku yössä, niin jos loppuu akku, niin se tulee. Jos ykkösnaitissa ei oo oikein tapahdu mitään. Ja nyt tapahtuu. Ei tässä oikein tapahdu mitään. Tää on vaan tämmönen... Missä se on? Onko se tosta? Joo, musta nääkään liiku. Ei kyllä Foxikaan. Minä en niinku tasolla näytä ykköstä. Mä en tiedä, mä ehkä tuun tekee kaikista niinku Five Nights at Freddy'n peleistä niinku ainakin niistä joistain niinku tuun tekee videon. Niin. Tää. Mä en tiedä, ehkä se Five Nights at Freddy'n kakkonen tai muutos niinku, niin ne voi tulla sitten joskus, mutta ainakin sitä ykkösestä mä teen näitä videoita ainakin. Ehkä mä yritän päästä silleen, että pelaan niinku tässä. Mä tein tässä videossa ykkösnäkin ja kakkosen. Sitten kolmosesta, niinku kakkospartissa, niin mä tein tuota kolmosen ja nelosen ja sitten varmaan ehkä vitonen. Sitten kolmosesta tai ehkä kutonen siinä. Ne voi olla hankalia. Katsotaan sitten.
paikka, missä se on. Mä en tiedä tuuppa tekee noista Pop Playtimein niistä. Mä oon pelannut kyllä kaikki niinku chapterit siitä jo aikaa sitten, mutta niinku että mä en tiedä pitäisikö siitä tehdä sit kun chapter 5 tulee. Niin ehkä mun tekee siitä ehkä tuun ehkä liveen tekemään. En tiedä vielä. Nyt mä ainakin pelaan FNAFeja. Mut mä teen yleensä näitä kauhupeleistä vaan videoita. Ja sit saa kyllä totta kai kommentoida niinku mitä peliä voisi pelata. Ja kannattaako tota tästä Feast of Fat Homesta mä en tiedä kyllä mä ehkä jos mä lataan niin kyllä mä teen, mutta huomenna ehkä taidan tehdä liven ja siinä sitten tuun ehkä pelaa jonkun ehkä jos riippuen mitä mä tuun lataan niinku kun näissä Steamissa on noita alennuksia niissä peleissä niin ne kansi ainakin ostaa jos koska ne on mä en tiedä loppuuko se 5. Noniin. Nyt ollaan päästy ekaan yö. The character in there seems unique in that he becomes more active with the camera and remain off for long periods of time. I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon. Kansi ehkä laittaa aina kun sä katsot kameraan niin ja sitten koska mä en tiedä mistä Freddy ei ainakaan pysty tulemaan, mutta se tulee aina näistä kameroista näistä ja ehkä sitten kun on niinku jos on käyttänyt kaikki power ehkä sit se voi tulla täältä sitten se tulee täältä mä en tiedä oho mut sitten esim jos on niinku on isompi lyö niin mä en käytä enää sitä poweria ehkä niin paljon katon vaan mä katon aina kamerat niin ehkä tätä vaan katon tää on niinku tärkein kamera Foxi on niinku se on käytössä niinku ehkä hankalin animatronikki ja vasempi koska jos et sä kato sitä niin se voi tulla varma, mutta on vissiin silleen, että jos nyt vaikka Foxia ei olisi tässä FNAF-liitteessä tai vaikka tässä Freddyssä niin siis on niinku tarvitsisi katsoa kameroita, koska ei niinku Freddy, Bonnie eikä Chica, niin ei ne voi katsoa ei ne voi niinku tullamaan tästä. Kyllä katsoa kameroita, niin sitten vasta voi hyökkää. Jos niillä on sun ovella siinä. Tässä kamera. Tätä, jos me kesken kunnon tämän pelin, niin en mä tätä hävitä. Tää kakkonen on aika helppo. Jos tää on niinku, tekee vähän niinku sulla, niinku ykkönen ja kakkonen vähän niinku vähän haadia, mutta tää on kakkonen vähän ehkä hankalinen. Se on ehkä just niin tossa jossain. Jossain tossa justiin. Se on täällä kolmosessa. Mä en tiedä mitä. Musta tuntuu vaan, että se on siellä sitten. Sika vielä tossa. Fredin pizza on jo paikalla ja Foxy on jo paikalla.
kakkosversio tulee. Ja nyt pitää saada power. Pitää saada 5 yötä. Mulla on vielä 20%. Nyt pitää säästää. Ei kato Foxin on. Okei, se ei oo tullut. Please, mene 5 alle. Vähän prossaa vielä. Okei, nyt, mulla on vielä 17 prossaa. Ei saa vaan tuhlata sitä. Katso välillä tätä kameraa, sit voi kattoo vähän tätä. Kaikki nää FNAF-pelit. Kaikki ne sekoitukset. Mä ehkä maksaa varmaan aika. Se on aika kalliita ne joku se testi. Mä en mitään katso. Mä en aika ikinä muista nähnyt. Että miten ne maksaa ne sekoitukset. Ei vitsi, nyt nopeasti. Foxi ei ole tullut. Kattoo vaan tätä kameraa. Kattoo 5 prossaa. Viisaa. Jes. Siitä vedettiin kakkosyö ja... No, nyt mä kyllä taidan lopettaa jotain, että... No, nähdään sitten seuraavassa videossa.